No niin, aina yhtä kiva nähdä sua, make vauva. Okei. Sun mummo, niin sä lähti viime viikolla Kreikkaan. Joten sä oot päässyt taas päiväkotiin. Niin, siellä taitaa olla ihan mukavaa, kun näkee muitakin lapsia. Kuule, Salminen. Joo. Sä et kestäis päiväkodissa päivääkään. Sanoppa kuule sitten, että on mukavaa, kun ne pakottaa sut syömään parsakaalipilttiä, ne ei anna sun syödä liimaa, ja sitten laittaa sut leikkiin vauvojen ryhmään, vaikka ne ei osaa edes puhua. Ja ikään kuin tää ei olisi tarpeeksi nöyryyttävää, niin ne pakottaa pitää tällaisia jengiliivejä. Mä en halua tunnustaa väriä. Kuuleeko, makevauva, nämä huomioliivit on sitä varten, että sinä ja sun kaverit ette jäisi auton alle. Että nämä on tosi tärkeitä. Aha. Mutta sä oot siis nuorempien ryhmässä. Joo. Meidän päiväkodissa on monta jengiä, jotka kilpailee keskenään. Se on kova maailma. Pakko kysyä, silloin kun mä itse olin päiväkodissa, niin meillä oli hauskat ryhmänimet. Olikin pimpuloita ja pampuloita, niin onko teille vielä sellaisia? Joo. Meidän päiväkodin ryhmät on nimetty eurooppalaisten perinneruokien mukaan. Siellä on wienerschnitzelit, sitten on crème brûléet, tähtetätit. Okei, okay. Ja missä ryhmässä sä olet? No, hapankaaleissa. Okay. Se on tietenkin harmi, mutta sekin on ihan hyvää ruokaa, jos siihen tottuu. Makevauva, oot sä tykännyt olla siellä päiväkodissa? Joo, musta on tosi ihanaa olla päiväkodissa, kun ryhmäkoot on nykyään niin maltilliset. Tosi kiva kuulla. Monella päiväkodellahan ei ole noin hyvä tilanne. Niin, onneksi meidän päiväkodissani on yksi hoitaja 130 lasta kohden. Okei, 130. Se on kyllä aika paljon lapsia yhdelle hoitajalle. Niin, mut pitää leikata saksilla käteen, kun ei siellä muuten saa huomioon. No niin, mutta jos jotain hyvää etsii, niin sä aina valitit siitä, että sun mummo pärsytti sun masua, niin kukaan ei varmaan ainakaan semmoista siellä tarhassa tee. Ei. Ja kukaan ei kysele sulta muiden kuulen, että onko kakkahousussa. Ja ei kysele. Eikä kukaan vaihda sun vaippoja kahvilan pöydässä. Ei vaihda, kun ei ne vaihda ollenkaan. Ei niillä ole aikaa. Siis sanoit sä, että sun vaippoja ei vaiheta ollenkaan? Ei. Mä oon nytkin kakkahousussa. Okei. Make, rakas, musta tuntuu, että sä oot nyt esittänyt tosi reipasta, mutta sulta taitaa oikeesti olla aika ikävä sun mummoa. Ei oo! Ei mulla ole yhtään ikävä mummoa. En mä tarvitse mun mummoa yhtään mihinkään, kun mulla on... Kun mulla on Salminen! Mä rakastan tätä! Hei, älä ihan niin rajusti rakasta, kun saattaa mennä rikki. Ei se mene rikki, kato! Salmiselta pää irti ja mulla kakkahousussa. Onneksi mummo ei oo näkemäs tätä nöyryytystä. Ei potku puku kaipaa neulaa, ei lankaa. Mut make vauva kaipais seuraa parempaa. En parsa kaalipiltin pakko syöttöä enää jaksa. Tai et en saa syödä siellä liimoja. Tuo kasvot lasten huoneen peilissä, joita tuijotan. Ei ne minun oo vaan omaisuutta lastenhoitajan. Mutta yksi seikka tässä sentään lohduttaa. Onnistuin mä kostoks päiväkodin lattialle pissaamaan. On silti hyvä, et näe minua nyt. En tahdo, että nöyryty. Hän kiintyi
Ystään näytti vain, kun mä suani pyrnytti. On ehkä vauva, mutta silti ymmärrän nyt sen. En ole kiukutessain ollut mummon rakkauden arvoinen. On silti hyvä, ette näe minua nyt. En tahdo, että töyrytykset järkytyt. Kun mennyt kaikki on, niin jäljelle jää vain tuon. Make vauvan ikävä. Siinä oli Make Vauva.